kertoa saan tän sanoman, jonka kuulla sain jo isältäin. Kun kerran maailman lapsenty Jumalan kallissa pärkien suojassa enkelten, toi silloin tullessaan viestin rakkauden, hän tuli maksamaan. Vaik viaton on meidän synteihin, hän omanaan me kantoi kuitenkin, vaik häntä pilkattiin ja hänet miellettiin. Ristin puolen hän meidän vuoksi käden. Vaik viaton on meidän synteihin, hän omanaan me kantoi kuitenkin, hän tuli täyttämään sen. Näytti meille armon Jumalan, ken rakastaa, mitä tää maailma nyt poikan saa. Hän antoi kuoleman, et hänen uskova ei hukkuisi, ei synnin valtaan joutuisi, vaan elon saisi luona Jumalan. Ken rakastaa, mitä tää maailma nyt poikan saa. Syntein vuoksi kärsimään, ristin kuolon häpeän ja armon yön täyttämään. Ja se täytetty.